Hyvät sinisten ystävät, tervetuloa kesäpaussilta Pyhättöön Lappi-areenalle aistimaan tuoreen jään viileyttä. Jääkiekon Suomen Cup pelataan jälleen tänä syksynä ja Roki liittyy taistoon kohtaamalla Hermeksen Kirnussa keskiviikkona. Fiiliksistä kertomaan saimme työpaikallaan päävalmentaja Mason. Morjens, minkälainen oli coachin kesä? Moro, moro. Ihan hyvä oli, että harjoiteltiin tuossa kevät juhannukseen asti ja sitten vähän aikaa lomailtiin ja käytiin nopeasti tulla Etelä-Suomessa äkkiä takaisin tänne Lapin turvaan, että hyvähän se oli. Ja joukkue on treenannut yhteisesti vajaan kuukauden verran ja olet lanseerannut alusta saakka karavaani pelityylin. Se lienee tuonut hikeä ja maitohappoa äijille, jotta paikka rattailta löytyy. Kyllä me ollaan paljon keskitytty fyysiseen harjoitteluun ja harjoittelun määrät kun suhkot korkealla ollut. Ja nyt tässä vaiheessa vähän otettiin kierroksia alas. Viikon verran puoli viikkoa tuossa ja nyt lyödään taas uudestaan sitten kone käyntiin. 4 värikkäiden vaiheiden harjoitusottelua on takana. Kuka pelaajista on yllättynyt harjoituksissa tai peleissä positiivisesti? No kyllä, siellä on tullut omista kasvateista, esimerkiksi Kaarela Elias on erittäin hyvin nostanut profiilia ja ottanut isompaa roolia kuin ehkä aikaisempia ajateltiin. Ja kenttämä Aleksi on pakeista ollut erinomainen, nostanut sieltä sitä profiilia ja Huttusen Heikki kuitenkin kärkeen hommattiin, mutta pystynyt sentterinä hyvin pelaamaan. Että kyllä siellä paljon on hyviä onnistujia. Niin, eli lappilaistaustaisia meidän kielellä oman kylän poikia löytyy toista kentällistä ilmeisesti. Näetkö, että pelaajien kehityspolku junnusta edariin on nyt hyvällä jalalla? Tärkeää on ilmeisesti luottaa prosessiin. Kyllä, prosessiin pitää pystyä luottamaan näidenkin kanssa, ettei tehdä hätiköityjä päätöksiä. Päätöksiä näistä pelaajista, että meillä on erinomainen A-junnu joukkue, erinomaisesti valmennettu, meillä on hyvä akatemiatoiminta täällä organisaatiossa, niin mä en usko, en näe mitään syytä, miksei sieltä jatkossa tulisi myös lisääntä oman kylän poikki. Ja nyt meillä entä siinä on jo kasa, niin ne saa näyttää hyvää esimerkkiä. Mainiota. Roki lähtee Suomen Cup-jahtiin ja vastaan tulee sinulle tuttu vastustaja viime kevään ratkaisutaistelusta. Miten erityinen peli huomenna odottaa? Kyllä mä uskon, että hyvä peli saadaan heti Hermes tohon, joka on varmasti hyvä mittari meille heti, missä kärki menee. Ja meillä vielä rakennusvaihe hyvin vahvasti kesken, mutta taas pääsee moni pelaaja antaa hyviä näyttöjä ja päästään vähän testaamaan, missä se meidän prosessi kulkee tällä hetkellä. No mitä erityisesti sanotkin jo kyllä, mutta noin niin kuin Rokin näkökulmasta tämä peli tuo lisää valmistautumiseen alkavan kautta. Eli harjoituskausi on nyt ohi ja nyt aletaan niin kuin pelaamaan. Joo, kyllä tämä tuo meille omalla lailla semmoisen sitä meidän peliä, mitä me aika paljon ollaan harjoiteltu, omalaisia taktisia asioita ja yhtenäisiä toimintoja siellä, niin ei olla vielä ihan kaikkia asioita keretty käymään läpi, mutta ollaan taas jo käyty enemmän läpi kuin viime ottelussa, niin koko ajan se meidän peli pitäisi pystyä kehittymään tuossa ja se on se, mitä me odotetaan. Okei, ja sä oot kannattanut vuosien varrella avoimesti tätä alkavaa turnausta. Millaiseksi koet vuoden tauon jälkeen pelattava Suomen Cupin merkityksen? Kyllä se on mun mielestä erittäin tärkeä asia, että me saadaan hyviä merkityksellisiä otteluita tähän jo syyskuun alkuusta eteenpäin ja osa on saanut jo elokuulle ja pelit, missä on panos, on aina hienompia pelata ja itse muutaman kerran päässyt siellä finaalissa olemaan mukana, niin kyllä se on hieno tapahtuma, mitä kannattaa tavoitella. Alright. No sitten Jääkiekkoliiton pääsarjaan. Mestis alkaa 3 viikon päästä. Hurja ja katsoja ystävällinen setti on kyseessä. Ei todellakaan puhuta mistään umpeen muoratusta suljetussarjasta, vaan 14 joukkueen taistosta. Suomen sarjan kärjen kanssa pelattavien karsintojen jälkeen tarjolla on ensi kaudeksi 12 paikkaa. Täyttä urheilua siis bisneksen sijaan. Odotukset Mestis-kaudesta? Tosi kovat odotukset, että on tosi tasaisia joukkueita ja materiaaleja osalla on selkeästi kärki sieltä erottuu materiaaliltaan, mutta siitä myös sitten 3-4-sijoista alaspäin tällä hetkellä niin on hyvin tasasta sinne ihan 4-sijaan asti, että siellä voi kuka tahansa olla millä tahansa paikalla ja pelit menee varmasti paljon ristiin, että isot panokset on joka pelissä alusta asti ja ihan huippukausi on muista tulossa ja aivan äärimmäisen jännittävä. Eli arvokisojen elämyksiä aivan mahtava upea kiekkokausi tulossa. Mitä muuta mahtuu Mason talveen? En mä usko, että siihen paljon mitään muuta mahtuu, että eiköhän sitä hallilla pääosin aamulla olla ja illat sitten myös tällä hallilla ja vapaapäivät, mitä ei täällä olla, niin ollaan sitten bussissa matkustamassa, että sehän on ihan mainio tapa viettää talvea. Joo, Polaariyö tulee sieltä. No, mikä kirja yöpöydällä avaamatta, kun se pitkä kaamos tulee? No ei, tuossa just kävi kirjastossa, niin Chris Cornellin Uusi elämänkerta oli sieltä juuri julkaistu, niin
se siinä on nyt odottamassa tänä iltana tai huomenna viimeistään sen avat. Loistava, loistava. Kiitos Maso ja tsemppiä Napapirin sankarille, menestystä Suomen kappiin ja tietysti sarjakauteen. Ja hyvät ystävät siellä, jääpalatsi, tämä on vielä hiljainen, mutta huomenna se aktivoituu. Tervetuloa aloittamaan kausi keskiviikkona 18.30 pitkän luovan tauon jälkeen. Uskolla tulla maskilla ja turvaväleillä nauttimaan elämyksistä Lappi Areenalle. Nähdään Lätkässä Lappiin turvassa yhdessä.